Hirveä. Se oli jälleen torstai ja kauppapäivä, joten eiköhän esitellä ruokaostokset. Tai no, nyt ei hirveästi ole ruokaa, kun ei tarvitko. Mulla tuolla jääkuopissa on vielä sapuskataa. Mutta otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä ne munanvatkalle tyyliin. Perinteinen Simo. Pennulle jahavaa. Spruittia. Spruittia. Ja eka pussukka täällä. Spruittia. Spruittia. Oho, spruittia. Maitua. Maitua. Burgeri. Ja sitten viimeinen pussi. Burgeri. Oho, burgeri. Kappas kehveliä. Burgeri. Mitäs? Burgeri. Oi, oi, oi. Burgeri. Bg. Ritsikkoperunat. Börjen mansikeita. Kiveskylän palvojan jauhenmaksuki ihivi. Määtiespossun lihasjuikale. Toinen lihasjuikale. Känni tonnikala paskasalatti. Ja tonnikala paskasalatti. No, siinä oli ostokset. Kyllä näillä nyt tämän aamupäivän taas pärjää. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi. Tekipäs se höpyä. No niin, hyvää torjantaita kaikille. Se on morjes.